Mä oon Outi Paappanen, 35-vuotias toimittaja Porvoosta. Mua pitkän aikaa on kiinnostanut oma kulutus, mihin käytän rahaa, miten kulutan, miten syön ja minkälaisia hankintoja teen, miten liikun. Näin varmaan se on lähtenyt huomion kiinnittämisestä ruokavalioon jo siis yli 10 vuotta sitten, että niin kuin pikkuhiljaa niin kasvissyöjäksi kohti. Ja vegaanius on kiinnostanut ja sit se on niin kuin nyt ihan viime aikoina melkein niin ruvennut menemään niin kuin sinne kohti enemmän. Ja kulutus, että mitä kaikkea mä tarvitsen, mikä on välttämätöntä ja mikä on vaan sitä, että kunhan nyt vaan haluan. Haasteet. No mä en tiedä, mulla on aika helpot lähtökohdat siinä mielessä, kun mä asun yksin ja ei ole lapsia ja ei ole autoja. Ei ole hinkua omistaa kauheasti asioita. Lentäminen on tää yksi tämmönen asia, tietysti mä mielellään matkustan yhden tai pari kertaa vuodessa, niin kun on tullut käytyä reissulla. Mä enemmänkin kiinnostaa se, että miten mä voin niin kun muuttaa ajattelua, mikä niin kun, mitä voisi löytää semmosia näkökulmia siihen omaan tekemiseen nyt. Silmien aukeamista. Lisää informaatiota, lisää oikeaa tietoa, minkä perusteella tehdään niitä valintoja.